Oikein hyvää iltaa. Nyt on kerrankin suuria uutisia. Kyllä, nimittäin juniorisuurmestari on täällä. Yhdistetäänpäs kartanolle. Ole hyvä, Pilvi. Kiitos, Pilvi. Elmo, minkä takia sä hait mukaan tähän juniorisuurmestariin? No, Pilvi, mä hain tänne sen takia, että mä ajattelin, että olisi vihdoinkin kiva tehdä asioita rauhassa. Rauhassa? Mä otan tän. Mistä mies on pisteitä? 1, 2, 3, 4, 5. Siru, miten mielestäsi juniorisuurmestari eroaa tavallisesta suurmestarista? No, tää on paljon parempi. Ja paljon älykkäämpi. Pommitus! Entä jos kesken suunnituksen lähtee hamma? Kanaa elvytetään. Haluaisitteko ostaa äskettäin menehtyneen ketun? Lääkärikäynti, ei pumppa. Puhutaan tästä lisää studiossa. Missä ihmeessä Pilvi on? Mä oon kaikkialla. Tällaista täällä kartanolla. Takaisin studioon. Ole hyvä, Pilvi. Ja kiitos, Pilvi. Noni, mä oltais nyt sitten valmiina. Hyvä juttu. Sitten mennään. Juniori suurmestari. Lauantaisin 7:30, 30. marraskuuta alkaen MTV-katsomossa ja MTV-kolmosella.